Lavanttaa oma päivä. Teillähän on sama tilanne. Jaha. Tuohimestari lähti kierrokselle. Halakamestari on siellä omissa hommissa. Luonnollisesti halon kimpussa. Ja tuohimestari lähti perinteiselle talonympäryskierrokselle. Joo, tästä ekaa reijältä tuli heti niin tuo kokoista ahventa kun sais. Nyt nämä kaikki, niin tuossa tuo ruppeja olemaan ihan hyvän kokoista. Sitten tuli toinen, oli paljon pienempi. Aika pieni. Snari on tuo toinen tuohon verrattuna. Hän pitää tähän tehdä reikiä lissejä ympärille ja pikkuhiljaa koetella. Tästä se sanoo, tuollakin on toinen pilkki, eli missä se on? Tuolla. Niin sanoo, että tieltä just isoa suopi. Voi suoha isoa ahventa tieltä seudulta. Se on hyvä, kun tuo mies kysyy, että kuka sinä oot oikein? Näistä minä jo kärkkäsin joukon. Sitten se sanoo, että ootko sinä netissä? Jossain netissä sun kuvia. Mä sitä tiedän minä videota netissä. Sitten sanoi, että ootko sä pottukossa? Sitä oo. Sitä niinhän kahto, että vähän on sammoa näkkä, niin sanoi, että ootko sä, tiedätkö semmosia erotiikkajuttuja? Mä sanoin, että no en minä tiedä, onko ne nyt erotiikka, vaan videoita ja tämmösiä päivittää siellä. Mutta ei siinä mitään. Nyt jatketaan saalistamista. Nyt on hyvä reikä tuossa mikä on, niin siinä on jo tullut ahventa, katsokkeepas. Tuossa on katsokkeepa, niin tuossa on nyt isoin ahve mikä on sua. Se on isompi kuin tuo ensimmäinen mikä minä saan. Tuo on jo hyvä kohon. Jatketaan harjoitusta. Ja pilikkiminen jatkuu. On tullut saalista saatana. Pisi tämä kamera tuo. Mihinkä me ollaan sitten tässä? Vituu särki saatana. Katsokaa. Päivän saldo. Siinä on 72 ahventa. 100 laitan tuossa tavoitteessa, kun alkaa vittu näistä reijistä tulla, mutta et saa vittu lakkana näpit ikässä. Tuulla on niin perkeleen kovaa sitten. Pakko lähteä pois. No on siitä 80, tuossa nyt on jo, että särkiäkin säreen kyrpiä, mutta minä lasken nyt kun nämä ahvenet. Näistä reikistä, montakohan reikkiä tässä nyt olisi. Yksi. Umpeko lunta 4. Oikeastaan sanotaan, että näistä kahdesta reiästä tuli eniten. Puolet tuli kahdesta reiästä, että tässä on nyt se alue, mistä tullaan ahventa. Tähän pitää, tämä on tämä koko alue tässä, niin tähän pitää tulla ensi kerrallakin nyt sitten. Nyt se löytyi se paikka. Peris ei ole annettu, aina ei ole tullut, mutta nyt on tullut kaikkien kertojen eestä, että nyt minä löysin sen ahven paikan.